Thank you.
tässä ajasteen katasarja. Katamilla yksi osuus ryhmä ykkönen ja Katamilla kaksi ryhmä vastaan. Ja meidän vuosikoneen ryhmien voittaa sitten Katamilla kaksi ja Katamilla kolme on käynnissä siis naisten yksilön katasarja. Ja Katamilla kolme on ryhmä ykkönen, Katamilla neljä ja ryhmä kaksi. In Tatami 1, Tatami 2, we continue with male Tata categories. In Tata 1, we will be in Tatami 1, and in Tata 2, we will be in Tatami 2. Hyvä yleisö, teillä on myöskin mahdollisuus seurata muita taistelulajeja. Meillä on tuo AC-kulman tapana käytävällä esillä myös muita taistelulajeja. Siellä on juuri alkamassa yksi myöskin tuo
uomo stesso si è accettato con la luna di Dios e se non la cuore con la terra sia la nostra mano Gesù questa ogni amato con la terra se la tua terra di Cristo con che fa stesso Gesù si non la cuore si non la cuore questa l'amore and it was so nice possible. Thank you.
Thank you.
Stattur í Finnlandi. Já, já. Það ok. Ég að horfa hérna á heimsmeistaramótið. Nei, það var í síðustu viku. Já, nú ég bara hérna á heimsmeistaramótinu í karfi. Já, já. Það svolítið fyrir hérna, já. Strákarnir að byrja morgun. Ari kefur morgun og svo báðir á sunnudag. Já, já. Það sýnt eitthvað, við veitum, 7 finnskum tíma, sex. Einu stríð, það svona fjöguleiti kannski á hérna, Eurosport. Yeah!
next match, Ratchet, Pakistan, Schiller, Switzerland. Ég hef bara að það er það. Það er eitt eitt en að þekkt ekki fyrir mig. Ennum byggðum þetta ykkur eitthvað. Vona parti, hann muslimi. Pólitiki í svo fyrir. Vona parti muslimi. Eli noin 15 minuutin päästä kello 1 AC-nurkauksessa, AC-nurkaus
Belgia, Belgia.
Kaksi alkoi ottelu Karadan Kappani, joka erottuu punaisella pyöllä ja Azerbaidžanin Akai sinisessä pyössä ja voittaja tästä ottelusta menee tämän miesten alle 70 kilon sarjan semifinaaliin.
ja tatamilla. Kaksi voittaja Salem Saad, Egypt, Egypti. Next match, tatami Tuhu, Stojanovic, Serbia, Sultan Bego, Kazakhstan. Valmistautuu, preparing, Salem Saad, Egypt, Tarkapaadi, Iran. Hyvä yleisö, kaikilla näillä neljällä tatamilla on käynnissä naisten alle 53 kilon sarja. Ja kun tässä semmoinen päivitetty naisten 16 parhaan joukkoon, niin tuletaan lämpeneen pikkuhiljaa ja kuulutellaan myöskin nimiä. Seuraava alkoi tässä tatamilla neljä on Austria, eli Itävallan Helen
piiri. Come on!
Hillsong from Austria and Selene Kiglielmi, Italia. Ja tarvitaan yksi tarvi, one preparing to the quarterfinals, Tomoko Araka, Japani, Japan, Kora, Nulman, Germany, Saksa. Sempre não.
creepy in charge match is Tatami 4. First match in Tatami 4 in female 153 kilos, creepy in charge match is Jones, Wales, Chetibe, Kazakhstan.